Pystyy vaan pystyy, pystyy, älä jää istumaan. Nyt sinne jalkoihin jo. Matolikansi Hans Pieski, Mikko Pasanen, valmistautuu Miikka Räisänen, Tuure Kuilu. Missä Pasan kuoppa? Pasan se on missä on matraikki. Siellä. Pasan on sua kumma. Yeah.
Pataljoonan Sherman numero 3, Heikki Voutilainen ja Jussi Hernen. Valmistautuvat alle 1, Lauri Holkainen ja Kari Kuhka.